Viimeisen joulukalenteriloikkaa tänään rikolliselle polulle ikivanhan pelin parissa. Japanissa on Segan kehittämän Yakuza-sarja nauttinut suurta suosiota ja auvoisista PS2-ajosta lähtien, mutta jostain syystä me rujot länsimaalaiset emme ole tälle laatusarjalle antaneet myyntilukien valossa sen ansaitsemaa lämpöä, ja tästä syystä sarjan pelejä on tuotu tänne länteen vähän silloin, kun on sattunut ties mitäkin julkaisia ja kääntäjätahoa kiinnostamaan. Nyt kuitenkin on valoa viimein tunnelin päässä näkyvissä, kun ensin Yakuza 5 nautti suurehkoa suosiota. Sarjan tarinalliselle alkulähteelle palava Yakuza Zero on vihdoin tuotu länteen, ja kuudennen osan länkkäri käännöskin siitä jo horisontissa. Me kaikki hyvien pelien ystävät kumarramme näille päätöksille. Alkuvuodesta ilmestynyt Yakuza Zero on tosiaan sarjan kaikki aiheet rakentava tarina, jossa pelaaja pääsee rellestämään kultaisen 80-luvun loppupuoliskolle äärimmäisen hienosti mallinnettuihin japsimaisemiin. Juoni itsessään sarjan perinteiden mukaisesti ei ehkä itseään niin vakavasti ottava, mutta silti tarpeeksi uskottava, että ei ihan Saints Row-sarjan kaltaiseen kriisisekoiluun sorruta. Yakuza-sarjan tunnetuin aspekti, eli kaikenlainen ylimääräinen sivuaktiviteetti, on tämän nollaosan myötä edelleen vahvasti läsnä. Valinnaista tekemistä ja sivujuonteita ei ole ehkä niin massiivisissa määrin kuin pelisarjan viidennessä osassa, mutta tässä tapauksessa laatu korvaa jälleen kerran määrää. Myös audiovisuaalisella puolella ollaan reilusti plussan puolella, ja vaikka peli alun alkujaan olikin PS3:lle kehitelty ja sattui saamaan alkuperäisen julkaisunsakin pari vuotta sitten, näyttää peli silti erittäin nätiltä jopa vuoden 2017 graafisiin standardeihin verrattaessa. Yakuza Zero on erinomainen tapa hypätä tämän hienon pelisarjan pariin. Se on helposti saatavilla PS4:n verkkopalvelusta, ja se on pitkän ja vaiherikkan kanonin omaavan pelisarjan ensimmäinen luku, jonka johdosta pelaaja ei tunne, että hyppäsi kelkkaan ikään kuin kesken kovimman vauhdin. Yakuza Zero on myös kaikin puolin loistelias videopeli, joten menehän pelaamaan peliä vielä, kun sormenpääsi ovat tallella. Huomenna sitten BBC:n joulukalenteri siirtyykin aivan toisenlaisiin maisemiin. Luvassa on nisepohjaista genre-koktailia vailla vertaa, joten virittäydy ihmeessä kanavalle, niin saat hieman hämmentävämpää peliä ihasteltavaksi.